Hei ja tervetuloa kuulemaan Ilmarisen digitalisaatiomatkastamme. Minun nimeni on Anu Algren ja toimin Ilmarisessa valmennuspäällikkönä. Tänään me jutellaan hieman siitä, mistä meidän digitalisaatiomatka alkoi, mitä me olemme saaneet aikaiseksi ja mitä me teemme seuraavaksi. Mitkä ovat olleet meidän matkamme tärkeimmät opit? Mukana keskustelussa on meidän teknologia- ja kehitysjohtaja Mikko Lantto. Ja me ollaan nyt tehty tätä digimatkaa yhdessä jo muutaman vuoden. Se tulit 000, 2018 loppupuolella Ilmariseen, jolloin tämä meidän matka oikeastaan alkoi. Niin millaiseen Ilmariseen sä tulit ja minkälaisia haasteita meillä oli? Joo, kiitos Anu. Tuota, kyllä Ilmar oli hyvin erilainen yhtiö, mihin mä tulin, tulin oikeastaan silloin, että, että niin kuin käytännössä mä, mä muistan, että lähdettiin voimakkaasti uudistamaan meidän digitaalista tahtotilaa ja kuvaamaan ensivaiheessa sitä, että oikeastaan mikä se meidän päämäärä niin digitalisaation kannalta voisi olla. Ja ja toisaalta yhtiö, strategia, työ oli kovassa vauhdissa jo silloin, ja aika moni ilmarislainenkin lähti osallistumaan meidän strategiatyöhön. Satapaineen satapäinen joukko käytännössä teki meidän uutta strategiaa, ja 19 keväällä oikeastaan sitten me hy hyväksytyt hallituksessa uusi, uusi, strategia, joka nojaa vahvasti digitaalisen tahtotilaan. Ja kyllä tämä oli muista semmoinen niin ensi edellytys sille, että me päästiin niin matkalle vauhdikkaasti mukaan, ja ja lähdettiin liikkeelle. ja, ja Kyllä meidän silloinen heti muokattu strategia, niin se oli vahvasti asiakaskeskeinen, vahvasti asiakaslähtöinen. He haluttiin tuoda se asiakkaan ääni siihen tekemisen ytimeen. Ja, ja Toisaalta ymmärrettiin, että me halutaan hyödyntää digitalisaation keinoja. Ymmärretään omalla tavallaan, että miten paljon niin datan avulla esimerkiksi me pystytään niin mahdollisimman paljon kohdentamaan palveluita niin asiakkaidemme hyväksi ja toisaalta tuottamaan sitä kautta niin voimakkaasti arvoa asiakkaidemme omaan liiketoimintaan. Toisaalta niin selkeästi se yhteinen tapa toimia, ketterät uudet menetelmät, mm. niin samanlainen kaltaisuus siinä tekemisen tavassa oli meille hirveän sisäänrakennettu jo silloin, mutta sitä lähdettiin parantamaan muun mielestä voimakkaasti myös uudessa strategiassa, että hyödynnetään moderneja tapoja ja osaamisia sitä kautta sitten meidän alkavalle digitalisaatio No pian on matkaa taivallettu kolme vuotta, missä olemme onnistuneet parhaiten? No kyllä me selkeästi ollaan hyvin erilainen yhtiö tänä päivänä, jos katsoo jo puhtaasti sitä meidän kustannustehokkuuttakin, että et, et meidän hoitokustannussuhde on tänä, tällä hetkellä yksi markkinoiden johtavista ja parhaista, ja, ja selkeästi olla siinä menty eteenpäin. Toisaalta asiakaskeskeisyys on kyllä mun mielestä parantunut ihan merkittävästi. Varmaan voit yhtyä siihen, Anu, että jos ajattelee, että tänä päivänä me tiedetään, me puhutaan meidän asiakkaista aika paljon, ja me puhutaan käytävillä tuolla, jutellaan keskenään, mikä heidän tavoitetilaa voisi olla, ja kyllä mm. siinä selvästi näkee, että Semmoinen tahtotila ymmärtää asiakkaalta asiakkaalle prosesseja, hmm. niin kyllä se on niin kuin parantunut merkittävästi. Ja me selvästi halutaan ymmärtää sitä asiakkaan tahtotilaa, yrittää ymmärtää sitä tarvetta, millä tavalla, mikä on relevanttia heille, mikä on niin kuin relevantti keino ymmärtää heidän palveluita ja toisaalta, mikä on niin kuin relevanttia heidän liiketoiminnalle. Hmm. Ja siinä me ollaan mun mielestä selkeästi menty eteenpäin. Toisaalta, jos katsoo meidän ihan kykyä vastata siihen asiakkaan niin tavallaan muutokseen. Hmm. Katsotaan, että meidän kehittämisen tehokkuus on vuositasolla noussut 25 pinnaa. Onhan se ihan huikea parannus. Että jos katsoo, että me pystytään selvästi toisin sanoen vähemmällä rahalla investoinnilla käytännössä saavuttamaan enemmän asiakashyötyä. Ja tätä me mitataan ihan siis jatkuvasti. Ja me ollaan selvästi pystytään todentamaan se, että tänä päivänä ilmarislainen investoitu euro työttää enemmän hyötyjä meidän asiakkaalle, kuin se tuotti vielä kolme vuotta sitten. Ja se kyllä selvästi on kyllä parantanut meidän tilaa. Asiakkaita me vartenhan tätä tehdään. Kyllä vain. Mitä muuta me olemme saaneet aikaiseksi? No ollaan mun mielestä kyllä onnistuttu tosi erinomaisesti, jos katsomaan. Tuossa hetken aikaa takaperin just tätä pohdinkin, että, et mitä, mitä niin oikeastaan me ollaan saavutettu niin meidän strategian toteuttamisessa. Ja kyllä täytyy sanoa, että se meidän tehokkuus, asiakaskeskeisyys, reagointinopeus, nämä kaikki on mennyt niin selkeästi eteenpäin. Toisaalta me ollaan tehty strategisia kumppanuuksia, luotu kaksi kappaletta. Toinen vakuuttamisen ja toinen eläkepalveluiden osa-alueella. Nämäkin on osoitus siitä, että selkeästi se tahtotila ikään kuin, niin kuin meidän kumppaniohjauksessa on niin kuin selvästi myös parantunut siinä, että miten me yhdessä tehdään kumppaneiden kanssa niin kuin digitalisaatiota, vedään ilmaislaista tavoitetilaa eteenpäin. Ja tämä on mun mielestä selkeästi yksi niin iso merkittävä hyöty. Ollaan tultu niin ehkä siinä kumppaneajattelussakin sieltä IT-toimittajamaailmasta selvästi yhteisen yhteiseen ajatteluun, joka vie ilmarislaista asiakkaiden tavoitetila eteenpäin. Ja sekin on kyllä hieno, hieno saavutus. Toisaalta teknologinen modernisaatio on tietenkin hyvin laajasti vienyt meitäkin eteenpäin. Ja tietenkin näistä isoimpana näyttönä on mun mielestä kyllä tämä julkipilvi siirtymä, mm. joka me ollaan tehty. Ja se on ollut kyllä mun mielestä upea saavutus. Siitä kyllä kuuluu iso kiitos kyllä kaikille ilmarislaisille. Ja mun se on ollut aika niinku aikamoinen taidon näytön. Isoja muutoksia digitalisaatio on nyt Näetkö haasteita osaamisen uudistumiselle? No, olet kyllä todellakin oikeassa, Anu, siinä, että ollaan tehty isoja juttuja. Ja, ja toisaalta ehkä digitalisaation se isoin haaste on myös se jatkuvan oppimisen tarve. Ja toisaalta se osaaminen muuttuu ihan, ihan hurjasti koko ajan. Ja kyllä se on meilläkin näkynyt, että kyllä meidän täytyy hurjasti investoida koko ajan lisää ja lisää siihen jatkuvan oppimisen tapaan, niin kuin, ja löytää eri keinoja, että miten me saadaan se uusi, uusi nopeasti muuttuva osaaminen niin kuin, lähemmäs jokaisen arkea. Ja, ja tässä mun mielestä, mun mielestä hieno, hienon taidon näyte esimerkkinä, tänä vuonna me ollaan tehnyt tämmöinen digitaalinen tuota, osaamisen kehittämisen ohjelma, jossa niin kuin, aika moni ilmaislainenkin on sitten ponnistanut omia voimiaan, tehnyt video terveisiä käytännössä koulutuksia pitänyt niin kuin kollegoille eri aihealueista ja samoin meidän kumppanit on ollut tässä hyvin vahvasti myös mukana ja ne on kaikki tuolla tuollaisella Teams-kanavalla itse asiassa luettavissa ja käytössä ihan vaikka omalla vapaa-ajalla. Itsekin tykkään käydä vaikka illalla kävelylenkillä mm. tai vastaava pistää korvalapot korviin ja samalla vähän opiskelee siinä samalla. Ne on ollut ehkä käteviä, semmoisia hyvin niin kuin arjessa mukana kulkevia oppimismenetelmiä, ja, mutta sitä tarvitaan jatkossa kyllä vaan lisää. No suunnitelmia tehdään tuleville vuosille. Mitä askelia meillä on seuraavaksi? No digitalisaatio matka ja vaatii jatkuvaa parantamista. Sehän me kaikki tiedetään, että, että kyllä tässä niin on, me ollaan vasta monella tapaa matkan alussa ja me, me voidaan tehdä mun mielestä vielä paljonkin siihen meidän asiakkaidemme eteen. Me voidaan asiakaskokemuksen eteen ja ymmärtää vielä paremmin sitä, että, että mitä tarpeita meidän asiakkaillemme on, mitä eri segmenteillä, minkälaisia tarpeita heillä on ja kuinka kohdentaa datan avulla palveluita entistä paremmin meidän asiakkaiden tarpeisiin. Toisaalta tehokkuus, tehokkuus, tehokkuus. Kyllä mä näen itse sen kuitenkin, että kyllä meidän vastuullisena toimijana täytyy koko ajan huolehtia siitä, että meidän tehokkuudemme pysyy jatkuvasti hyvällä tasolla, me pystytään koko ajan kehittymään siinä ja jatkuvasti ymmärtämään paremmin ja paremmin, että mikä olisi vielä modernimpi ja tehokkaampi tapa tehdä asioita. Ja siinä mun mielestä me pystytään selkeästi vielä varmasti Parantamaan, parantamaan, asioita. Toisaalta tietenkin pitää koko ajan tutkia, mitä teknologiakenttä meille tarjoaa. Toisaalta, miten uudet menetelmät, miten ne kehittyy. Tänä päivänä puhutaan paljon DevOpsin tulosta niin kuin siitä käytännössä, miten se tulee muuttaa työelämän tapoja. Asiat arkistuu. Koko ajan niin ne asiat, mitkä me viettiin vielä kolme vuotta sitten aika lailla futuristisena juttuina, että tänä päivänä meille julkipilvi on jo arkipäivä, kuten äsken puhuttiin. eli, eli siinä mielessä se muutos on valtavan nopea se tapahtuu koko ajan niin kuin nopeammin ja nopeammin. Ja kyllä siinä tietenkin meille kaikille riittää aika paljon niin kuin opiskeltavaa, että me pysytään siinä kelkassa mukana. Kyllä. Digitalisaation polulla on otettu mahtava määrä askeleita ja matka jatkuu edelleen. Myös osaamista on kertynyt runsaasti, mutta kerrotko sinä Mikko vielä tähän loppuun, että mitkä on ollut meidän tärkeimmät opit tällä matkalla? Musta on aina helppo juttu. Kyllä se ykkönen on, ykkönen on aivan ehdottomasti se, että meillä on Ilmarisella vahva asiakaslähtöinen strategia, joka nojaa digitaaliseen tahtotilaan. Ja se käyttää niitä keinoja. Meillä on erillisiä digistrategioita, meillä on digitaalinen tahtotila, ja me kaikki yhdessä luotetaan siihen saman tavoitetilaan. Se on aina mun mielestä se asian numero ykkönen. Toisaalta digitalisaation mun mielestä ensi edellytys on se yhdessä tekeminen. Tämä on hyvin laajamittainen yhteistyöhanke, joka vaatii monenlaista osaamista niin ilmarislaisilta kumppaneilta kuin meidän asiakkailtamme. Ja tämä yhteistyö niin kuin todellakin tuo niin arvoimme mukaista sitä menestymisen voimaa. Mm. Ja siinä mä uskon, että on se kakkos, kakkos niin kuin onnistumisen teema. Ja Toisaalta viimeisenä, niin kyllä pidetään matkalla hauskaa, että meillä on, meillä on pitkä matka vielä edessä ja juhlitaan niistä onnistumisesta. Näistä pidetään kiinni. Yes. Kiitos Mikko. Kiitos.